Tää ei tapahtunut yön yli. Liikaa vuosia meni, mut nyt mennään väylä kerrallaan. Yeah. Väylä kerrallaan, mä rakennan mun tarinaa. Kiekko lähtee kädestä, kamera kulkee mukana. Väylä kerrallaan, ei enää jäädä paikalleen. Monta mutkaa nähty, mut mä löysin takas tänne. Väylä kerrallaan, tää on mun oma rata. Ei tarvi kruunu päähän työn näyttää kuka kantaa. Väylä kerrallaan, päivä vaihtuu seuraavaan. Sama pallo rinnassa kuin silloin ekan avaukseen. Yeah. Lohjat lähtee. Morjesta! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan tultu Hillside Golfiin Vihtiin. Miljoja ja puitteita täällä on kunnossa, niin kuin näkyy. Pelit on viimeisen päälle ja toivottavasti pelikin kulkee. Lähdetään kattelemaan. Tosiaan tää on vähän viime vuodesta muuttunut. Seppo Paju kävi laittaa uuteen uskoita. Ennen Tiia oli tossa ylhäällä ja heitti tonne mettää pitkälle. Katsotaan minkälainen tää on. 125 metriä, jos ykkösväylä pitkä, par 3. Tosiaan pelataan noihin valkoisiin vähän vaikeampaa layouttia. En tiedä meniskään se midarille ihan tonne asti. Kokeillaan. No se ei ainakaan ole Mullikani ykkösellä. Ui. Tulikohan lost diski? Saa heittää näköjään pikkasen antsaa tonne päässä. Ois sanonut vieläkin olla enemmän. No on se varmaan pelissä mennään sillä. Nyt vois sanoa, että oli melko tarkka sijoitus. Ihan autin raja. Tästä saa metri ottaa. Ei tosta. Kyllä tää ajeta. No ei tolla putilla kyllä. No, ei se mitään putilla olla. Joo, paarilla kakkosta kohde. Kakkosväylä, 86 metriä. Tuo kiven takaa vasemmalla näyttäisi oleva kori. Ei muuta kuin kovaa ajoa suoraan. Oi, kun karkas. Nyt on tekemistä. Vähän jäi nihkeä paikka kyllä. Karkas heitto kyllä tosi pahasti kädestä. Kokeillaan tuolta. Vasurin kautta lähestyy. Ei jumala. Nyt on kyllä surkeat tekemistä. Joo, 2 ihan luokattoman surkeat heittoa. Toivottavasti putti on parempi. Ei ollut sekään hyvä. Poki sieltä tulee ainakin. Joo, vähän jätti pokikiveä tekemistä näihin pikkukoreihin. On se siellä kuitenkin. Nämä on muuten tosi haastavat, kun nämä on huomattavasti pienemmät kuin ne normaalit korit. Ei se mitään. Seuraava väylä. 3. väylä, 85 metriä. Kori on ilmeisesti samassa paikkaa kuin ennenkin, tuo semmoinen korkea kallio päällä. Tästä on kyllä itselle ainakin paljon hankalampi heittää, kun tuosta ennen oli tuossa yläpuolella. Olisi kyllä paljon pidempikin, mutta linja oli ehkä vähän mukavampi. No, katsellaan kuinka. Ei. No, tuuri siellä keskellä väylää melkein. Oli huono. Joo. Sille tuurin kautta ihan ok peleille, mutta saa tonne vielä työstellä, jos birdie halua. Ei sillä heitolla kyllä. No on siellä päällä. Lähellä meni. Juu, on putilla ollut. Joo, paarikset tuli. Onneksi. Seuraavalle väylälle tohon suuntaan. Joo, 4. väylä. Tätähän on laajennettu auttia tuonne korin taakse. Punaisen korin taakse. Ja tästä on tehty par 4, oli ennen par 3. Tuossa on tosi tiukka autti tuo punaisen korin takaa, silloin se valkoinen kori oli tuon punaisen korin paikalla.
Mutta en kyllä lähde silti ajaa yli. Heitä tohon suora vaan ja sit jatketaan sieltä. Onks liian pitkä? Ei, taisi jäädä sisään hyvin. Jatkoheittopaikka ihan silleen hyvä. Olisin halunnut kyllä tonne, jos voin heittää suoraan tosta yli, niin joutuu heittää joku hyssä ja lähestyä korille. Pelkää tuota vettä sen verran paljon. Tässä oli muuten pari joutsenta sihisemässä, kun tultiin tähän. Jäiköhän sisälle? Jep. Joo, tämähän jäi ihan kepeästi sisälle, pari metriä. Tässä voi vähän niinku yrittää birdiäkin. Tuuli on kyllä aika kova. Oli se sen verran kova, että vähän painoista kiekkoa. Joo, pikkusen jäi vielä tekemistä. Ei nyt montaa metriä, mutta no korit on niin armottamaan pienet. On se siellä, pari. Yes. Vitosväylä, 100 metriä par 3. Aurinko paistaa aika ikävästi silmään. Se on tuo samassa paikkaa tuo kori kuin ennenkin tuommoisen puitteet takana. Siinä on autti. Autti ja sitten tuossa on vettä tuo takaa, mutta ei se niin pitkä tarvitse mennä. Oli vähän turha safety. Onko siinäkin joku autti? Ei. No se on siellä. Ei tosta alta ei kyllä saa ajettu. Pakko kokeilla, jos haluaa sisään, niin tuolta korkeampi semmonen ujutus. Ei tommonen. Jäi kyllä käteen. Joo, ikävästi jäi sormiin kiinni. No paariset tuli kuitenkin. Kutosväylä. 146 metriä par 4. Tää on silleen aika paha väylä, kun toi nousee tosi paljon. Sitten pitäisi saada läntää tuohon hyvin jatkoheittoon nähden. Sitten se menee kapeeseen ränniin ylös. No, katsotaan mitä tehdään. Ajaa kun tippu. Joo, ei kyllä kovin hyvä paikka jäänyt. Pakko kyllä varmaan heittää tosta midarilla. Taisi jäi ihan hyvä silleen niinku sijainnellisesti, mutta ylämäkeen järjestävä heittää. Totta vauhtia. Ei. Nyt ollaan pahas paikassa. Ei mitään haju, missä se korja. Onks niinku tuolla? Eiks oo? Tostahan mä tästä läpi. Joo, toi on varmaan ihan hyvä asento. Harmi kun ei mennyt läpi, niin ois päässyt ihan putiin varmaan. Joo, tää olisi ollut kyllä ihan hyvä, jos se olisi tullut vaan läpi tosta. Kyllä täältä hyvää putilla voi taikoa vielä pari. Ei. Joo, poki. Se nyt ikävä kyllä tuli paskoin heiton. Ei muhan minkään. Seuraava siisti väylä. 7 väylä, par 424 metriä. Kori on tuolla ihan päädys. Tuossa pari auttia oikein ja vasemmalla. Tää on makea väylä, mutta haastava. Sitten tuossa on myös autti niin kuin molemmilla sivuilla. Katsotaan mihin päädytään.
Menikö autti? Hei vitsit. Sisällähän tää jäi. Tosi ei paljon, mutta jäi kuitenkin. Paikka nyt ei mikään hirveän hyvä jatkoheittoa nähden, mutta sillä mennään. Kato, aika hyvä oli. Törkeen hyvä, metrin sisään tai 2 metrin. Joo, tää tuli ihan kivasti, vaikka jatkopaikka ei ollutkaan hyvä. Mitäkään tästä olisi 4 metriä. Mitä? Voi voi. No, paari sitten. Ei pöydä. 8 väylä, 226 metriä par 5. Tosta sillan jälkeen vaan tonne tosi pitkälle. Itse asiassa koripaikkaakin näköjään vaihtunut. Se oli ennen tuolla vasemmalla, nyt se on tuolla oikeassa laidassa. All right. Ei mitään. Tonne sillan lähelle johonkin vaan ekaa heittoa ja siitä sitten yli. Jees. Siellä näkyykin kori jo. Varmaan no ainakin 190 metriä matkaa. Ai ai. Nyt on muuten likelle, ettei me... Ei mennyt lätäkkö. Alright. 3. heitto lähtis. On tänne vieläkin matkaa. En tiedä tarkkaan kuinka paljon, mutta on sinne. Joo, ihan putille asti ei päästy kyllä. Aiku oli huono. Miten lähtikin noin huono? Joo, vähän oli ujo lähestyminen. Kun Femman putti jäi vielä. Ei osaa puttaa kyllä yhtä. Joo, pokisa nyt ikävä kyllä tuli, kun ei saa puttaa. Seuraava väylä. 9 väylä, 107 metriä. Tuo näkyy kori, siinä on autti. Joki menee ainakin välissä. Tai mikä ton ikinä on, lätäkkö. Tää on kokenut aika kovan muutoksen. Ennen päättiin tästä tohon suuntaan ja kori oli tuo pitkä. Tossa on mando, tupla mandokin näköjään. Ei mitään, lähdetään työstää sitä. Just sisään. Joo, tykkää pelaa näköjään reunalla. On tän kiekon verran sisällä, mutta olisiko tuossa metri. Tästä hyvä pöydi. Ois kyllä aika kova. Ei vitsi, kun ei saa puttaa kyllä tänään yhtään. Oli lähellä. Paari sit tuli. Nyt lähdetään sit kiipeä tonne huipulle. No jo kuoleman porta isolle miehelle. Meillä ei väylä opaste täällä, mutta väylä taisi olla 10. Jos se noin väärin muistetaan joku 200 metriä. Lähdetään linkillä toimittaa tonne semmoista hyvää liinetystä, toivottavasti. Ei kun sun rintaan veto. Nyt oli paska. Nyt oli todella... Joo, surkeista heitoshan joutuu kärsimään nyt ei ole kyllä yhtään hyvä heittopaikka. Ei saa vauhtia ja matkaa vielä paljon. Alright. Tästä helppo paari ineen sitten. Mitäkään matkaa joku 50 metriä varmaan, 40 metriä.
Ai vajaaksi jäi vielä. Joo, pikku putti jäi vielä 6 metriä. Tai joko paariputti tai pokiputti. Noin. Joo, ei ollut sitä väyläopasta, niin ei tiedä yhtään, että onko sitä par 3 vai par 4 nykyään. Ennen tällä ainakin par 3. Mut 4 heittoa sinne tuli. Väylä 11, par 3-7 metriä, korjautua kukkula päällä. Siinä on autti, on oikealla ja vasemmalla sekä korin takana. Mut siinä on kyllä matkatuskorit jonkun verran. Lähdetään suorittaa. Sitten hyvin skippeisä. No ei paljon skippailu, mutta ihan jees. Joo, Tiis näyttää, että tuossa on vähän lähempänä, mutta jäi joku 10 putti. Kuoleman putti. On se siellä, kun laittaa vaan. Helppo pöydi. Väylä 12, par 4, 206 metriä. Korjaa tuolla oikealla noiden puitten jälkeen aika pitkä. No 206 metrin päässä. Tässä oli ennen semmosia bunkkereita, mitkä oli autteja. Nykyään niitä ei enää oo. Ihan hyvä. Autot on silti vasemmalla ja oikealla. Lähdetään työstään. On aika hyvä siinä. Jes, sit on jotain. Joo. Autti on tuo vasemmassa. Ja niin on myös oikein. Matkaa on vielä, no ainakin saman verran mitä on tullut. Ei flipannut yhtään. Meneköhän autti? Tais mennä. Tais se on ihan raja. Action. Joo, auttialta meni. Näytti, että se on ihan rajalla, mutta on tässä ainakin no 1,5 metriä autossa. Mikä toi oli? Oli kyllä surkea yritys. Joo, oli kyllä luokattoman surkea lähestyminen. En tiedä miten niin huonosti pystyy heittämään. No, ei se mitään. No puttikin oli huono. Väylä 13, 105 metriä par 3. Näkyy tuo suoraan edessä. Pikkasen se nousee tonne loppuun. Lähdetään työstä. Aiku oli huono. Lähti tosi laahausta toi heitto. Ja auttiin taas vai? Ei voi olla taas mahdollista. Rajalla ollaan taas, mutta kuvaajan sanojen mukaan sisällä ollaan. Eli metri tosta ja tästä sit vaan birdie-kortti. Ois nätti. Aiko ei ollut tarpeeksi vakautta. Joo, ei ollut ainakaan munaton putti, kun oli ihan kunnon haku. Se oli munaton, se oli todella munaton. Poki. Joo, Suomen kesä on kyllä kiva, kello on kohta 11 ja näkee tosi hyvin heittää, tosi valoisa. Joo, väylä 14, 77 metriä, par 3. Tuo punaisen kori varmaan näkyy, mutta valkoista ei näy, se on tuo oikea. Sinne pitäisi niinku päästä. Joo, putilolla. Birdie-mahkut on kyllä. Olisiko tästä joku 6 ylämäki? Onneksi se lähtenyt rollimaan.
No, paarissa nyt tuli väylä 15, par 327 metriä. Kori näkyykin tuolla. Tässä on autti molemmin puolin koko matka ja korin takaa. Ei pitäisi periaatteessa tulla peliin, mutta katsotaan. No tuolla heitossa kyllä voi tullakin peliin autti. On se varmaan sisällä vielä. Tai sitten auttihan mulla tuli. Nyt on kyllä pitkä paariputti. En tiedä mitäkään tässä olisi matkaa. Yli 20 metriä. Ei tolla putilla kyllä tuu mitään. Oi, oli huono yritys. Joo, vielä jäi vähän tekemistä, kun oli niin luokaton yritys taas. No, siellä se on poki. No jos seuraamissa vähän paremmin, että tulisi poki. Joo, väylä 16, par 426 metriä. Kori on tuo pitkällä. Autti molemmin puoli. Sekä korin takaa. Oisko sisä? Se on hyvä. Joo, ei tää mikään hirveän pitkä heitto kyllä ollut, mutta ihan ollaan hyvin pelejä. No totta kai. Aivan. Kyllä taas joutuu jotain ihmeitä tekemään. Ei täältä voi edes saada tonne. Matkaa yli 20 metriä. No hyvä lähestyminen. Joo, ei muuta kuin seuraava väylä kohde ja paarikorttia. Tää on helppoa kuin heinänteko. 17 väylä, par 3, 90 metriä. Ihan luotisuora. Tossa on... Ei oo näköjään merkattu, että tossa... Joo, ei mitään. Tossa oli ennen hazardi, kun pelattiin tuolta tohon, mutta ei näköjään enää. Ai, olipa huono. No, pelataan sieltä. Joo, ei kyllä jäänyt mitenkään hyvä paikka, mutta se otetaan mitä annetaan. Ja tuolta se menee. Ei ollut kaukaa. Joo, kolmonenhan sinne tuli. Birdie olisi kyllä halunnut tuolta väylä, mutta ei mulla mitään. Seuraavalla. Vika väylä oli väylä 18. 112 metriä par 3. Kori näkyykin tuolla. Onko siinä mitään erikoista? Ei oo mitään autteja, ei oo mitään. Mittaissa on ollut vielä vähän lisää. No, on se puti. Joo, tämähän jäi vajaaksi joku 15 metriä. Birdie olisi kiva lopettaa. Oli kyllä huono yritys. Jes, paari siitä sitten viimeiseltä väylältä. Joo, Hillside Golfi. Mä pidin tästä kyllä ennenkin, silloin tää oli todella haastava. Mut on hyvät muutokset. Tykkäsin pelaa, vaikka peli nyt ei oikein kulkenutkaan. Et Seppo Paju hienoa työtä on tehnyt. Jos näet tän videon joskus, niin terkut sinne. Ei mitään, hei, kiitos kun katsoit videoa ja tykkää, kommentoi ja me nähdään seuraavassa videossa. Kerrallaan. Yeah.
Väylä kerrallaan, mä rakennan mun tarinaa. Kiekko lähtee kädestä, kamera kulkee mukana. Väylä kerrallaan, ei enää jäädä paikalleen. Monta mutkaa nähty, mut mä löysin takas tänne.